No niin. Tää mun mopo leikkasi toissapäivänä kiinni. En oo kerennyt sylinteriä vielä ottamaan, mutta oon mä sitä vähän jo availlut. Joo. Siinä on 49, anteeksi siis 69 celsius. Vittu dynamiittia se tarkoittaa se sisälle vaan. Joo. Tässä on Karlekanin avain. Tässä on tämmöset lasiset jutskat täällä ympärillä. Kattokaa sinne, on vähän paskanen. Anteeksi puhdas. Siinä on mun ilmanputsari, se on aivan uusi. Ja tossa on tämmönen Ruba Jonne. Megaforcea! Joo. Siellä on 102 ratas ja siellä on 11 takana. Tuolla tulee poliisitöötti. Pieni kaasari ja tässä on tää mun nitro-tankki saatana. Ja sitten tuolla on tollanen minikrossi. Meidän pitäis sylinteri, mäntä ja kone ja takarengas ja eturengas ja penkki ja katteet ja tankki ja runko ja iskari vaihtaa, niin se toimis. Joo. Sitten tässä on tämmönen antiikkinen krossi. Tätä voi välillä aina avata tätä näin, mutta ui se kiehasti, meinas kiehottaa. Ei ihan lähde käyntiin, kun on tommonen leipuri saatana. No joo, no voit lopettaa. Sitten siellä on tommonen 1500 kuutioinen Honda. Jossa on pohja paska, ehjä! FX. Dealeri MCltä ostettu. Unikämi sylinteri. Ei ku, joo just niin. Tässä olisi tämmönen hieno kalastusvapa. Maksaa varmaan euro. Siellä on vähän crossivarusteita ja tossa nyt on Hondan, ei ku KTM penkki ja tuolla taas joku Ruma Jonne ja tuossa on mun Kuvaa nyt MTK-juliste. Niin ja tuolla on myös tollanen ja siinä on KX 58 kuutioinen ja KX 56 ja KX 05. Joo, tuossa on mun roskapussi. Jotain roskia ja täällä on toinen ja no mutta jos mä vielä esittelisin teille tää mun Super CDI-boksi. Lyö 14 000 kierrosta suorassa ajossa pintakaasusta. Ja mut se sillä pienellä kaasulla lyö se 48 000 maksimissaan. Tuossa on öljyruuvi. Vittuka muuten puhas kone, jumalauta. Ja mun pakkuporakone. Toimii akulla. Sitten mitä me tässä on joku pyöräratti, jossa on nestejarruja. Tässä on bensaa, mitä mä aina välillä hörpiskelen, kun alkaa vituttamaan. Tuossa on jotain ruuveja. Ja tuossa on rälläkkä, sitä voi välillä aina käynnistää. Tuossa on jotain sahoja, sillä on viinaa ja no hyi, nyt on Roma Jonne taas. Lopetetaanko tältä päivältä? Sano nyt sinäkin hei. Joo, terve. Joo, terve. Eihän tää